Meidän Janilta itseltään, että Mitä Jani pitäisi tehdä tässä? Siis päättäjien pitäisi tutustua sitten näihin Suomen ja YK-lainsäädäntöön tarkemmin. Mitä niissä sanotaan? Niin, että siis täydellinen tasavertaisuusoikeus kaikille. Että ei niinku sitten lajitella, että onko liikuntarajoitteinen terve tai miten, että kaikille. Niin, koska eihän ketään tervettäkään ihmistä käännytetä junasta yleensä. Että... Eikä sanota, että ehkä joskus pääset junaan, ehkä joskus et pääse junaan. Kuinka paljon te olette nyt myöhässä tästä teidän juhlasta? Juhla alkoi just nyt. Mitä siellä juhlassa tapahtuu? Mikä juhla oli kyseessä? Valtakunnallinen